Tervetuloa Finnsignalle. Tässä seinällä meillä on diplomeja, jotka Finnsigna on saanut vuosien varrella hyvästä työstä. Sitten tässä oikealla on pieni kartta, jossa on kuvia meidän Director Trip-reissuista. Täällä on meidän lounaspaikka, jossa on henkilökunta tällä hetkellä lounaalla. Ja pikku keittiökin. Nurkassa siellä on meidän IT-osasto ja toisessa nurkassa on logistiikka-osasto. Sitten täällä nurkassa meillä on meidän Winback-osasto, myyntiosasto. Sitten meidän neljännessä kerroksessa on meidän supportti ja asiakaspalvelu. Tässä mun oikealla on meidän Baltian maat supportti tällä hetkellä. Lounas meneillään, että vähän harvasti ihmisiä, mutta tässä on Eesti. Tervetuloa! Sitten meillä on myös meidän Suomen tiimi,